No niin, ei muuta kuin tervetuloa vaan taas meikäläisen mukaan seuraamaan kalastusta ja toilailua. Kello on 9 aamulla suurin piirtein ja ruvetaan koittaa, jos saatais vähän nousutaimenta. Ei muuta kuin tervetuloa mukaan. Isompi ja jäykempi keppi mukana. Tää on tämmönen, millä mä oon käynyt merellä heittää lusikkaa. Tää on nyt vähän turha iso tähän näille vaapuille, mutta koitetaan millain mä pärjäisin tän kanssa. Jos isompi kala tulee, niin ei pitäisi jäädä sit jalkoihin tän kepin kanssa. Joo, ensimmäinen 1,5 tuntia nyt heitetty ja ei oo mitään tullut. Eikä oo näkynytkään, että olisikin tää saanut. Mutta toi vissiin toi pohjoistuuli nyt ei tee hyvää täällä hommalla, mutta kyllä mä uskoisin, että tänään silti ehkä jotain löydetään. Toivottavasti. Jännitetään. Ei voi muuta. Joo, heitetään vielä kierros tässä jo. Sitten mennään ton ylemmille paikoille. Koitetaan nyt kierros vielä. Joo, yksi heitto vielä tähän jo. Lähdetään tuohon johonkin ylemmäs alueelle. Jos heittäis muutama tunti vielä ja sit pitäis vähän taukoa. Joo, oli tässä tohi ajelemas, mut sit näin, että tossa oli muutama tuttu heittämässä ja sit siinä oli toisella puolella kala jollain kiinni just samaan aikaan ja sit oli kaverilla nappas kiinni. Mä tulin nyt sit tähän muutama 10 metriä ylöspäin niistä ja koitetaan, jos sieltä olisi sit tulos joku nousuparvi, jos päästä siihen heittämään. No, ainakin sai vähän innostumaan, kun näki, että joku muu saa. Jaksaa taas yrittää paremmin. Tässä on hyvännäköinen kohta tässä ihan rannassa. Tuolla molskii joku ja tuolla molskii äsken joku. Hauki. Näin tuolla kaksi haukea. Kuteen. Kolmas tasa. Neljäs tasa. Tää on ihan täynnä haukia tää. Mielenkiintoinen. Joo, piti mennä ylöspäin, mutta mä tulinkin alaspäin. Yritetään. Nyt on jotain. Aika tää on tommonen.
Seljäästä. Joo, kello on 1 ja tyhjää on heitetty. Mä en mennyt tässä tätä alapaikkaa näköjään vaan edes takaisin ja pysähdy ja heitä. Ei tässä nyt sit oikein muu auta. Koitetaan, yritetään. No niin, nyt on tullut vähän ylemmäs koskille käymään. Katsotaan. Joo, no tossa oli joku saanut 50 senttisen suht pieni kirkkaa. Hyvä, että jotain tullut. Jos se nyt sit vähän tästä paranista kalaa tulo. Mutta mä oon nyt etsimässä ihan uut paikkaa. Täällä on niin paljon porukkaa, että tarvii oikein hakea oma paikkansa. Katsotaan, ehkä tästä kohta löytyy joku kohta, missä ei voi heittää. Ahvenparvi tästä. Oli jo 2 kertaa. Tai 2 eri kalaa kiinni. Katsotaan nyt vielä, tulisiko sieltä ahven. Siinä. No niin. Ei oo munapataa. Aika hyvä kokonaan. Aika pullee kaveri. Sitä on joku 300 grammaa. Ihan hyvä kokonaan. Heippa. Koitetaan nyt kerran vielä ja jatketaan sitten alaspäin. No, ei jäänytkin. Joo. Tullut oli jonkun verran alaspäin tätä jokea, mutta en mä nyt kyllä vaan löydy tästä mitään muuta kuin pohjakosketuksia. On kyllä, on vaikeeta. En tiedä mitä tässä oikein sit pitäisi tehdä, että sais kalaa. Tai et sais sitä taimenta. No, jatketaan nyt vaan eteenpäin ja yritetään, ei tässä muu auta. Ehkä oli tossa jotain kalan tökkimistä. Vai onko siinäkin sit vaan niitä ahvenia? Ei! Kyllä siinä taisi olla kala. Ei jaksa edes tullut huono mieli. Oi nyt hemmetti, siinä oli kyllä joku kala. Ai, oi voi. Nyt on hyvä kalakin. Jes, pysy kiinni. Näytti ihan hyvältä. Pysy kiinni. Pysynyt kiinni. Äläkää oo hauki. Hauki. Eikö ei ookaan? No, missä se? Oho. Missä se on tuolla? Noniin. Olis saanut sen jo, jos se olis ollut haavi tuossa hollille. Taitaa olla talvikko. Jes! Ei kyllä se kirkassa. Suurin piirteiden mitta. 5-5. Sitten mennään.
Komia. Komia. Häs. No niin, katsotaan sit saa evätän samanlainen. Oi. Aika kyllä jäykkä tää keppi. Ei paljon tommonen 5 tonne taivutellu. Eikä vien. Joo, no niin. Nyt ollaan sit 12 tuntia kalastettu ja yksi ihan ok kala tullut. Aikamoista yrittämistä. Vielä hetki. Joo, viimeinen heitto. Ketä nyt on heittänyt oikeesti nuuskapurki tän jokeen? Se ihan käsittämätön taas tää toiminta. Joo. Se oli sellainen reissu, se reissu. Periaatteessa pitäisi olla ihan tyytyväinen, kun sai kuitenkin yhden taimenen. Sillä on ihan mittataimenen kuitenkin. Et siinä mielessä ihan kiva, että sai jotain kalaa, mutta kyllä se jää harmittamaan, että tällai 12 tuntia heittää ja saa vaan yhden kalan. Mut tosiaan, mulla olisi kova hinku nyt päästä tänä vuonna siihen 1000 tilaa ja mä toivoisin, että se vielä tässä olisi aikaiseksi, niin sit YouTubekin maksaisi mulle jotain näistä videoiden tekemisestä. Joten jos et ole vielä tilannut kanavaa, niin toivottavasti nyt tilaat ja mä jatkan kalastusta ja nähdään seuraavalla videolla. Moro!